Hello everybody, welcome to a little bit of a different video. So today, as is right now today, as I'm recording this, the president of Finland, Alexander Stubb, has been to Rauma Karin campus, and the students of Lyseo have asked him a few questions. I've already watched a few of the questions, and I want to go through the questions and see if they're accurate, and I want to also go through the answers, because personally I do not like Alexander Stubb, and I also don't really like these young men, mainly because the questions that they ask are irrelevant to Finnish politics. But let's go to the very first questions here. Okei. Seuraavaksi, jos otettaisiin, että Yhdysvaltain nykyistä politiikkaa on toisinaan pidetty suorastaan Eurooppa-vihamielisenä, esimerkiksi kauppapolitiikassa ja turvallisuusratkaisuissa. Pitäisikö Suomen ja Euroopan alkaa rakentaa itsenäisempää linjaa nykyiseen mielistelyyn verrattuna? So the question itself is, should Europe have more of an independent economic and military? And the answer to that should be an obvious yes. When it comes to USA being in Europe, USA should have no reason, much like any other big nation, should have no dictation of European policy. When it comes to European militaries and European economies, European nations should be allowed, and they should have the self-determination to do as they pleased. The problem I have with this example, and what these young men don't say also, is that Alexander Stubb, if he agrees that Europe should be more independent, then he should agree that giving ourselves to NATO and giving ourselves to America is a very foolish decision. Because Finland, for example, with the DCA agreement, we have given 15 military bases to the Americans. Is this Europe, European nations being more independent? Absolutely not. This is the European nations giving themselves to America and not asking for a fine dime, right? And the young men say that Trump is aggressive towards Europe. Well, Trump is aggressive mainly because he wants money back. America lost a lot of money in Ukraine, and Trump, the businessman, wants more money back. But it doesn't change the fact that the main of the question right now is, should we be economically and militarily more independent? And the answer is an obvious yes. Tässä alussa piti olla näitä rennompia kysymyksiä. Nykyajan nuoriso on tällaisia, ne pommittaa heti. Ehkä niin kuin ulkopolitiikassa avain on aina se, että ymmärtää ne realiteetit ja toimii sen mukaan. Ja realiteetti tällä hetkellä on se, että Yhdysvaltain politiikka suhteessa Eurooppaan on muuttunut. Ja silloin meidän pitää So the relation to Europe and Europe and USA relations have changed. Yeah, that's kind of a no shit. We're selling ourselves. Suomena miettiä, millä tavalla me reagoidaan siihen muutokseen, koska Yhdysvallat on kuitenkin historiallisesti ollut läheinen liittolainen. Ja väittäisin, että kaksi asiaa. Ensimmäinen on meidän kahdenvälinen suhde, eli mitä me voidaan tehdä yhdessä Yhdysvaltojen kanssa, riippumatta siitä, mikä heidän tulokulmansa on. No tässä me ollaan aika hyvässä paikassa. Okay, so he says that our bilateral looking at each other of between Finland and America, of what you can do, etc. And he's saying that we are in a pretty good place. We're in a good place with America. What Alexander Stubb here means is that we are in a good relationship because we gave them 15 military bases, right? And we are in NATO now, which guarantees the fact that we are now an enemy of Russia, and we don't do economic trades with Russia or economic anything with Russia anymore. And now we are America's. We are America's bitch now. So that's the reality here, first off. So if this is a pretty good place, then this does not align with the first quote, with the first question, which is, should Europe be more aligned? Which, by the way, he didn't answer. Koska meillä on paljon annettavaa ja meillä on paljon saatavaa. Eli me ei kuuluta niin kuin tähän pahisten joukkoon Euroopassa, joka ei ole hoitanut omaa puolustusta tai... He says that we're not a part of the people who hasn't taken care of their own defense.
the only reason why European nations nowadays haven't quote-unquote taken care of their own self-defense is because of the fact that they have been sold to the Americans. For example, I don't remember which of the Benelux nations it was, but I believe it was Belgium, which doesn't have a military. It is owned entirely by America. Right? So there's no nation in Europe that hasn't taken care of its defense. Also, why would they need to? What is their threat? What threat do they have? European nations don't have threats from foreign nations. So I don't know what this point is meant to say, that we're not a bunch of the bad guys who hasn't taken care of their military. I find this to be a really stupid point by our fucking president. Niin kuin tähän pahisten joukkoon Euroopassa, joka ei ole hoitanut omaa puolustusta tai niin kuin ei ole toimiva yhteiskunta, vaan päinvastoin. Et monet amerikkalaiset kovasti meistä tykkää, kuten tämä nykyhallinto. Ja jos nyt ihan suoraan sanotaan, niin yksi hyvä esimerkki on jäänmurtajat. Et Yhdysvaltain presidentti haluaa ostaa jäänmurtajia ja on syynsä, minkä takia äsken kävin tuossa Rauman telakalla oppimassa siitä, että millä tavalla laivanrakennusta tehdään, että jos jonain päivänä joutuu markkinointihommiin, niin tapahtukoon se sitten pienen osaamispohjan kautta. Eli se kahdenvälinen suhde, jäänmurtajat, teknologia, puolustusteollisuus ja ylipäätään niin kuin se viesti jenkeille siitä, että He says Yankees here, by the way. Fun fact. Hei, me ollaan turvallisuuden tuottajia, ei turvallisuuden kuluttajia. No se toinen puoli on sitten, että mitä Euroopan pitäisi tehdä. Ja siinäkin on kaksi asiaa. Yksi on tietysti EU ja Euroopan unioni, että jos jenkit pistää tulleja ja tariffeja ja on protektionistisia, niin EU reagoi. Se toinen on taas enemmän tällainen, että nyt meidän kannattaa käännyttää Amerikasta, eli se on NATO. Pidetään huoli siitä, että Yhdysvaltojen intressissä on edelleen pysyä NATOssa. Ja niin kuin mä sanoin tuossa alussa, ulkopolitiikassa myönnetään ne realiteetit, eletään niiden mukaan ja toimitaan sitten niiden mukaan. Että mehän ei, siis ainahan sitä haluaisi. Okay. Before he continues, so he's talking about the realities of NATO and about how the reality is of of us being in NATO, and we need to make sure that USA keeps itself in NATO. Why? Genuinely, why? Why is it in Finland's interest to keep America NATO alive? Because let's remember, if NATO shuts down, this means America has shut down. America shuts down NATO. There's nobody that takes NATO after, unless it's Germany, which then would make it into a European military, which is something that you could support, and I would support. I don't really understand this, as in EU and NATO. He still hasn't answered the fundamental question, which is what should Europe and NATO, or what should European nations do to the answer of aggressive Americanism? This has not been answered yet. Taas vähän samalla linjalla. Pienet valtiot jää nykyään suurvaltojen varjo aika usein, kuten nyt nähdään, että Venäjä ja toi USA neuvottelee keskenään ilman Ukrainaa. So the young man here says that USA and Russia are negotiating with each other without Ukraine. No, Trump sent a invitation, and so did Putin send an invitation to Ukraine to go to the negotiations. They were sent an invitation. The only reason why Zelensky went to the fucking to the Americas was to do that negotiation with America, without Russia. So let's not think that Ukraine is some innocent baby here. Ukraine has refused to go into negotiations with Russia, right? Refused since 2014. And then when USA starts doing negotiations, Ukraine says, no, let's not do it between Ukraine, Russia, and the USA. Let's do it only USA and Ukraine, so that Russia has to, bow down. So no, the assumption here is that, Ukraine is being left in the mud. Of course, Ukraine is in the shadow of America, right? Of America, because it's a puppet state. Let's remember that 2014, it was American money and American funds and American weapons that did that coup, the Maidan coup. Onko pienellä valtiolla aidosti mahdollisuutta vaikuttaa asioihin ja miten Suomi voisi olla kokoaan suurempi? Joo, ilman muuta voi. Ja se on aina perusviesti ulkopolitiikassa, että riippumatta maan koosta, niin vaikutusmahdollisuuksia aina on. Siis on syynsä sille, että Suomi on Euroopan unionin jäsen, ja on syynsä sille, että Suomi on Naton jäsen, ja on syynsä sille, että me Okay, so there's a reason. Let's hear that again.
Let's hear that again. Siis on syynsä sille, että Suomi on Euroopan unionin There's a reason why Finland isn't member of EU. jäsen. Ja on syynsä sille, että Suomi on Naton jäsen. Okay. So there's a reason, according to Alexander Stubb, of which Finland is in EU and NATO. Okay. EU we can understand. Economical reasons. We have made quite a little bit of profit, but we've also lost a bit. Okay, let's go to NATO then. What is the genuine reason on why we're in NATO? Seriously. Why? I actually don't know if he answers this. But I genuinely want to know, what is the interest? Because if the answer is Russia's a threat, then you need evidence for that. But there has been no such evidence. Ja on syynsä sille, että me puolustamme aina moninkeskistä yhteistyötä. Ja se johtuu siitä, että pienelle paras suoja on kansainväliset instituutiot, kansainväliset säännöt, kansainvälinen laki. Okay, so is the reason why we're in NATO because of international rules, international law, etc.? That doesn't seem like a very good reason to give 15 military bases to America. Eli se perusajatus siitä, että vaikka olet pieni maa ja maailmassa on 200 maata. No, there isn't. This is factually incorrect. Alexander Stubb, the president of Finland, doesn't know how many nations there are in the world. There are 195 recognized countries. Niin sulla on aina 3 valtiollista periaatetta. Itsenäisyys, suvereniteetti, eli saat itse päättää, ja alueellinen koskemattomuus, eli Okay. rajoja ei voi siirtää. So he says here, independent sovereignty, which means you can... Saat itse Let päättää. me just show that. Decide for yourself. Okay, so independence. Have we, as Finland, done that very well, Alexander Stubb? By giving 15 military bases to America? And also, sovereignty and independence are 2 very similar things. Because independence means that you are an independent state, and sovereignty, meaning you can decide for yourself, okay, so then you would agree that the Donbas area and Crimea are sovereign states. They can decide for themselves within the Russian Federation. You would agree that Tatarstan within Russia is a sovereign state. You would agree that other areas, which you might call dictatorship, etc., are sovereign states. That meaning you can decide for yourself. But now, has Finland done this? Finland, sovereignty, meaning you can decide for yourself. Has Finland done this well? I don't think so. Mainly due to the fact that we have sold our independence by giving 15 military bases. Once again, I cannot stress this point enough, that giving away our military, 15 military bases to America, is not a good deal in any manner. Ja alueellinen koskemattomuus, eli rajoja ei voi siirtää ilman sääntöjen muuttamista. Ja meidän intressissä pienenä maana, koska mehän emme lähde minnekään hyökkäämään tai alueita valtaamaan tai toisen suvereniteettia poistamaan, niin on se, että kansainvälinen yhteistyö on vahvaa. Ja nyt kun me ollaan menossa taas kohti sellaista maailmaa, jossa nämä kansainväliset instituutiot, kuten YK tai vaikkapa VTO, pikkasen heikkenee, niin sitten meidän pitää taas miettiä, että okei, miten me reagoidaan tähän tilanteeseen. Juuri nyt me pyrimme vaikuttamaan siihen, että Ukrainassa saadaan aikaiseksi tulitauko ja rauhansopimus, joka on oikeudenmukainen ja kestävä ukrainalaisten näkökulmasta. Okay, so he says that he wants a fair and sustainable, peace agreement in Ukraine for the Ukrainians. What about the Russians? What about the, hundreds of thousands of Russians to the east who were disproportionately oppressed by the Kiev regime? Because if we're talking about a so-called perspective of the Ukrainians, right, then his view of Ukrainians would be those in Kiev. And those in Kiev would want nothing more than to remove the Orthodox Church in Ukraine and destroy all Orthodox and Russian Orthodox influence and destroy the Russian language. So if you try to do a peace agreement in Ukraine and do it in the so-called perspective of the Ukrainians, something like this, you will forget very soon that you also have other people to take care of, including the Russians. Sä nyt vähän raapasitkin jo tätä aihetta, mutta
nyt Ukrainan ja Venäjän ja Yhdysvaltojen päätösten kautta niin se Ukrainan rauha koko ajan lähestyy niin kuin nopeaa vauhtia. Niin mikä on sun mielipide se, että miten siitä rauhasta saadaan pysyvä? He's asking how to make the peace permanent, sustaining. Se on ehkä se suurin kysymys, jota me tällä hetkellä käsitellään. Ja ehkä kun tämäkin päivä on siitä hyvä puhua. Eli kun täältä Raumalta palaan Helsinkiin tänään illalla, niin otan heti koneen Pariisiin, jossa meillä on huomenna halukkaiden koalition, eli Coalition of the Willing, maiden kokous Britannian ja Ranskan johtamana, jossa tuetaan Ukrainaa ja mietitään nimenomaan sitä, että miten se saadaan. The Coalition of the Willing, by the way, this is why a ceasefire in Ukraine is a bad idea. I'll tell you why. Because if you do a ceasefire in Ukraine without agreeing to a peace deal or agreeing to a peace deal already, but you agree to a ceasefire, but then the war will continue afterward, right? The ceasefire will purely allow organizations like the willing countries, Britain and France, and America in that case, to send more military, to send more money to Ukraine. Once again, delaying peace. No, meidän ajattelu on se, että tämä täytyy nähdä kahdessa vaiheessa. Ensin syntyy tulitauko, eli tappaminen lakkaa. Nythän Yhdysvallat on kätilöinyt osallisen tulitauon Ukraina ja Venäjän kanssa, jossa siis on tarkoitus, että ei isketä energiainfrastruktuuriin ja pidetään Mustameri rauhallisena. Pitääkö vai ei, sitä me emme tiedä. Mutta tulitaukoon pitää päästä niin, että se on kokonaisvaltainen. Eli kaikki aseet lakkaa iskemästä. Seuraava vaihe on sitten se rauhanprosessi. Tulitauko, silloin ollaan vielä sotatilassa. Sitten alkaa rauhanprosessi ja rauhanprosessin lopputuloksena He's saying that during a ceasefire there is still war. Syntyy jonkinnäköinen rauhansopimus, jota sitten toivon mukaan muodossa tai toisessa valvotaan. Ja paljon kysytään sitä, että minkä takia tällä on merkitystä. No tällä on merkitystä viitaten tuohon edelliseen kysymykseen, että jos kansainvälistä lakia ei noudateta ja väkivalloin siirretään toisen maan rajoja tai rajoitetaan heidän toimintavapautta, niin silloin meille pienille käy huonosti. So he's saying that it is international law, and he's pointing to Russia here. International law was broken by Russia by moving another country's borders and by restricting freedom of action. Now, question. How did Russia restrict, use the word here, restrict other countries from freedom of action? They didn't stop Finland. They didn't stop Sweden. They didn't stop Norway. They didn't stop Estonia from building a fence. They didn't stop Finland from building a fence. Right? The only reason why they went to Ukraine in the first place, Russians in this case, was because they went there due to the constant war since 2014. They've been at war since 2014, right? And over 6 years of constant fighting in the Donbass, Russia finally says, no, we will save the people who have been begging for aid. Eli kyse ei ole vaan Ukrainan itsenäisyydestä, suvereniteetista ja alueellisesta koskemattomuudesta, vaan Euroopan vakaudesta ja itse asiassa koko maailmanjärjestyksen kestävyydestä. Ja sen takia tämä on nyt niin keskeinen ja tilanne monellakin tapaa kriittinen ja jännä. Mutta kuten mä aina sanon, näistäkin sitten selvitään. Ja viime viikolla meillä oli Volodymyr Zelenski ja Olena Zelenskaja vierailulla tuolla Helsingin päässä. Ja paljon näistäkin asioista puhuttiin. By the way, we gave Zelensky the White Knight Star. Just fun fact. Sitten vähän vielä Ukrainalla. Rauhanturvaaja on pidetty tärkeänä asiana sen pysyvän rauhan kannalta. Tulisiko Suomen olla valmis lähettämään rauhanturvaajia Ukrainaan, varsinkin nyt jos joku Italia ei ole näin valmis tekemään? Ja sitten taas toinen tilanne, Venäjä ei välttämättä halua sinne eurooppalaisia rauhanturvaajia, niin voidaanko me hyväksyä, että näitä rauhanturvaajia tulee BRICS-maista, jotka on Venäjän kanssa samassa liittomassa käytännössä? So
no, peacekeepers should not go to Ukraine whatsoever. Ever. None. And I don't know why he says that, BRICS countries are aligned with Russia. I don't know if he's trying to say, oh, all BRICS countries are, puppets of Russia. Oh my God. This sort of shit. I mean, I don't think Brazil is gonna send peacekeepers to Ukraine. I don't think China's gonna send peacekeepers to Ukraine. These are, such things that will never happen. This is not realistic in any manner. And no, Finland should not send peacekeepers to Ukraine. That's not our war, not our conflict, nothing to do with us, and we shouldn't concern ourselves with it. And we should not anger Russia even more. We have already upset Russia by closing the border and joining NATO. Sending peacekeepers to Ukraine is a damn death wish if Finland ever did this. Tuo on todella hyvä ja suuri kysymys. Ja tässä niin mä sanoisin näin, että kannattaa edetä maltilla. Ja jälleen kerran jakaa tämä kahteen osaan. Eli ensimmäinen on se tulitauko. Millainen on se tulitauko ja mitä sen jälkeen tapahtuu. Ja siinä mä luulen, että Suomen panos tulee olemaan enemmän ikään kuin tukemista ulkopuolelta. Se voi olla jotain vaikkapa tiedusteluun liittyvää tai se voi olla koulutukseen liittyvää tai se voi olla jotain ilmatilaan liittyvää tai se voi olla jotain merivoimiin liittyvää. Me ei tiedetä tässä vaiheessa. Juuri nyt tehdään sitä sotilaallista suunnittelua, jossa on 5 työryhmää, jotka miettii, että millä tavalla sitä tulitaukoa valvotaan ja monitoroidaan. Perinteisestihän se on ollut sellaiset organisaatiot kuin Etyj ja niin edespäin, jotka sitä on tehnyt. Se on siis se ensimmäinen vaihe. Mutta tässä on mennyt puurot ja vellit sekaisin, koska puhutaan niin kuin turvatakeista ja joukoista ja voiko Suomi lähettää. Ei ole siitä kysymys, vaan se toinen vaihe on se keskeinen. Kun on syntynyt rauha, silloin syntyy hyvin todennäköisesti rauhanturvaoperaatio. Ja rauhanturvaoperaatiot, ne saa mandaattinsa yleensä YKlta, eli jos Venäjä on hyväksynyt rauhan, niin silloin heidän pitää myös YK:n turvaneuvoston jäsenenä hyväksyä rauhanturvaoperaatio. Ja se rauhanturvaoperaatio määritellään sitten erikseen. Ja Suomihan on ollut monessa rauhanturvaoperaatiossa historiansa aikana mukana ihan tuolta Golanin kukkuulalta 1970-luvulta tähän päivään saakka, jossa meillä on IFILin rauhanturvaoperaatio Libanonissa ja me ollaan oltu Kosovossa KFOR NATO-operaatiossa, me ollaan ollut Afganistanissa ISAF-operaatiosta. Eli nämä kaksi pitää ikään kuin erottaa, mutta nyt tässä meidän julkisessa keskustelussa, eikä vaan meidän Suomessa, vaan kansainvälisessä julkisessa keskustelussa menee puurot ja vellit sekaisin. Mä havainnollistan tämän yhdellä esimerkillä. Ukrainalla on tällä hetkellä Euroopan suurin armeija. 800 000 miestä ja naista. Heillä on kokemus sodankäynnistä viimeisen 3 vuoden aikana. Sellaista kokemusta, jota yhdelläkään eurooppalaisella armeijalla ei ole. Nyt kun me puhutaan siitä, että lähetettäisiin jotain joukkoja Ukrainaan, niin puhutaan 20 000. Ja silloin niin kuin suhteellisesti pitää miettiä, että okei, 800 000 vastaan 20 000, että mistä on lisäarvoa ja mitä ei. Eli yhteenvetona, tulitauon vaiheessa niin en näe järkevänä, että Suomi lähettäisi joukkoja, koska meillä on 1340 kilometriä rajaa puolustettavana. Okay, so the wording here is quite important. We have 1.340 kilometers border to defend, right? The word here, defend, is very important because it implies that there's a threat. But I implore you, anyone, to talk to yourself and reason with yourself, why in God's green earth would Russia have any geopolitical interest in Finland? And I mean this in a war scenario because we are saying that Russia is going to attack, and we've been saying that Russia is going to attack since 1945. We've been having this Russophobic message for over 40 years, right? More than 40 years, 60 years, right? So the problem here is not that, and I do like the fact that he agrees that we shouldn't send peacekeepers. It doesn't make sense. It's not a good idea. But the reasoning that he says that is because we have a border to defend. Again, defend from whom? Russia? Russia is not a threat. The only reason Russia is a threat now is because we are in NATO. We made ourselves a threat. Mutta jos jossain vaiheessa saadaan kansainvälisellä mandaatilla toimiva vaikkapa YK-operaatio rauhanturvaan, niin totta kai meidän pitää avoimet ovet siihen, mutta tässä vaiheessa on liian aikaista sanoa.
Joo. Otetaan sitten vähän tämmöinen yleisölle maanläheisempi asia, niin toi maailmahan siis muuttuu jatkuvasti. Se nyt on tietenkin ihan fakta. Mutta minkälaiseen Eurooppaan niin nykyiset nuoret on sun mielestä menossa? No, mä oon tietysti optimistinen realisti, jossa That's not a thing. Optimistic realist. What the hell is that? You're optimistic, but you're also realistic? totean, että aina parempaan suuntaan. Ero tässä nyt on se, että silloin kun mä aloitin opiskelun Yhdysvalloissa vuonna 1989, Berliinin muuri murtu, Neuvostoliitto hajosi. Käytiin suurta keskustelua ja murrosta siitä, millainen kansainvälinen järjestelmä tulee syntymään. Samanlaista pohdintaa, kun tehtiin ensimmäisen maailmansodan jälkeen, kun syntyi Kansainliitto, joka ei ollut tarpeeksi vahva. Toisen maailmansodan jälkeen, kun syntyi YK, joka oli tarpeeksi vahva ja piti huolen siitä, ettei syttynyt kolmatta maailmansotaa. Niin kylmän sodan jälkeen niin se oli enemmän tällaista uskoa siihen, että nyt me menemme kohti liberaalia demokratiaa ja globalisaatiota ja sosiaalista markkinataloutta ja pelkästään parempaa. Nyt Venäjän hyökkäyssodan jälkeen ja Yhdysvaltain vaalien jälkeen me nähdään, että tässä on tapahtumassa isompi murros. Ja sitä meidän pitää nyt analysoida. Ja mä toivon, että me kyetään rakentamaan sellaista Eurooppaa, jonka peruspilarit eli rauha, vakaus, vauraus ja turvallisuus edelleen pitää. Mutta ehkä teille molemmille mulla on yksi hyvinkin selkeä viesti. Vaikka tällä hetkellä tuntuu kaikki aika lohduttomalta, niin te olette ne henkilöt, jotka rakentaa sen tulevaisuuden. Eli älkää ulkoistako ajatusta siitä, että vanhemmat rakentavat Euroopan, vaan miettikää, miten te itse voitte toimia, millaisen Euroopan te itse haluatte. Ja se on kaikessa tässä hälinässä nyt se kaikista tärkein homma. Mä uskon edelleen siihen, että Eurooppa ja Euroopan unioni jatkaa epätäydellisenä unionina, joka on enemmän kuin kansainvälinen järjestö, mutta vähemmän kuin valtio, joka ei aina kykene etenemään sillä vauhdilla, mitä halutaan, mutta parempaa tulevaisuutta kohti. Sen takia ainakin mä oon tässä tehtävässä, että yritän tehdä siitä mahdollisimman hyvän. He says he's trying to make a better world, but unfortunately I slightly disagree. Because if he's trying to make a better Finland, a more independent, a more economically, a more beneficial Finland, then the problem here is that this doesn't seem to be the case because we're selling ourselves to a foreign nation. We're not allowing ourselves to be independent. Nyt mennään vähän taas tähän lähelle. Sä oot päässyt pitkän uras varrella kiertää Suomea, tänäänkin päässyt vierailtua satamassa. Mitä sä koet, että erityisesti läntisellä Suomella on tarjota muulle Suomelle? Muuta kuin elämän iloa ja positiivista otetta ja Rauman lukkoa. It says Rauma Lock A. Rauma has a hockey team, which is a Rauma Lock. Paljonkin. Siis nythän me ollaan siinä tilanteessa tietysti, kun nyt on kiertänyt Suomea pohjoisessa, idässä ja eri paikoissa, niin kyllä sen huomaa omalla tavallaan sen eron, että mitä lähemmäs tullaan Venäjän rajaa, sen suurempi se huoli on. Ja ihan syystäkin, joskin mä aina käännän sen siihen suuntaan, että jos ja kun raja on kiinni, niin tämä turvallisuuspoliittinen tilanne tuo myös mahdollisuuksia Itä-Suomelle, infrastruktuuriin ja muihin asioihin. Länsi-Suomessa tilanne on... Wait, hold on. I'm sorry. I don't know if tilanne tuo myös mahdollisuuksia. So he says here that the closed border between Finland and Russia, right, brings opportunities for Eastern Finland. Opportunities, really? Like opportunities of like less trade coming in, shops having to get their stuff from farther away because it doesn't come from Russia anymore. What? Itä-Suomelle, infrastruktuuriin ja muihin asioihin. Länsi-Suomi... I don't know how... I really don't know how infrastructure benefits in Eastern Finland when we have a border closed. I don't see the benefit, and this has not been reasoned in any manner. Suomessa tilanne on vähän erilainen,
ja mahdollisuuksia on monia. Mä en lähde tietenkään mitään neuvomaan, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että tuollaiset käynnit tuolla Rauman telakalla niin on mieltä kohottavia. Jos katsoo, missä kunnossa telakka oli 10 vuotta sitten, kun sitä käytännössä ei oikein ollut. Ja nyt voidaan mennä kohti sellaista hetkeä, että vuosina 2026-2027 niin nähdään telakkateollisuuden uudelleen nousu maailmassa. Eli siinä on iso mahdollisuus. Tämän jälkeen mä oon menossa Orakselle. Mä oon aina ollut Oras-fani ja mennyt katsomaan, tullaan näkemään, miten siellä toimitaan. Ja sen jälkeen me ollaan menossa avaamaan vetytehdasta. Eli kyllä aina on mahdollisuuksia. Tämä on se hirveän tärkeä juttu, koska on liian monta ihmistä, jotka vähän niin kuin pessimismin kautta katsoo asioita ja että ei tästä enää tule mitään. No ei varmaan tule, jos näin ajattelee. Mutta jos lähtee rakentamaan itse sitä tulevaisuutta lännessä, Keski-Suomessa, Pohjoisessa, Idässä tai Etelässä, niin kyllä tästä vielä hyvä tulee. Okay, he's asking which hockey team Kertoko wins. kenellekään. Toivottavasti IFK, mutta... Kiitos tästä. Tämä on nyt meidän... Okay, so that's the end. Overall, out of all the questions that were asked, 2 questions addressed Finland, and our president here mentioned Russia in every single one of them. I'm not saying that mentioning Russia is necessarily a bad thing, but it also means that we are hyper-focusing on Russia and we are hyper-focusing on America without dealing with the internal issues here. And again, I do feel like the students here asked a little bit silly question because Alexander Stubb is a new president who's meant to bring prosperity, who's meant to bring all these things to Finland, and yet we only ask about the border, what's happening in Ukraine. So I don't think that this was very productive. I don't think there was a lot of valuable stuff here. And I'm very disappointed with our current president, Alexander Stubb. And what I hope for, to answer the questions that I already did, what I hope for is a more independent Finland from America, a more independent economically from EU. This would mean, the deals would have to be made with European Union, and better ties back with Russia. We need to be friends with Russia. And I don't mean like we're going to be an ally of Russia. We need to be friends with them because we have a 1,200 kilometer border with them.